Moikku kaikki! Tänään mä tällä sellaisen videon parissa, joka on yksi mun suosituimmista videoista. Ja siis niinku semmonen video, mitä mä oon varmaan kaikista eniten tykännyt kuvata koko mun näiden YouTube-videoiden aikana. Siis joululahjojen esittelyvideo. Ja tämä on nyt 2016 edition. Tää video ei oo yhtään mitään leveilyä. Tää on vaan, että mä haluan näyttää teille, mitä mä oon saanut. Ja niin, mennään suoraan tähän videoon. Aloitetaan nyt sillä, minkä mä sain ihan aamulla, eli siis me saadaan tämmöiset sukkalahjat, eli aamulla saadaan yksi pienempi paketti. Ja tänä vuonna se oli tällainen hajuvesi kuin That Moment One Directionilta, ja siis mä oon halunnut tätä ja sitä Aurumomenttia ihan sikakauan. Katsokaa tätä pulloa. Tää tuoksuu oikeesti ihan törkeen hyvältä, mä rakastan tätä, tää on niin ihana. Ja tää on siis 30 millinen, joten tämä. Ja siis tää on tämmönen ponytail fixer ja näitä myydään glitterissä. Katsokaa! Mut mä aion harjoitella, että miten tää oikeasti toimii, koska mä voin kuvita kuin siistejä ponnareita tällä saa. Joten kiitos tästä. Samaa tähän hiusjuttuun, siis tää on semmonen, mitä mä oon niin kauan kattonut. Tää on siis Tangle Teacherin limited edition väri. Pinkki keltainen, siis oikeesti mä oon niin kauan halunnut tätä just tätä tiettyä väriä. Ja on muutenkin tarvinnut uuden Tangle Teacherin, koska toi mun vanha on erittäin huonossa kunnossa. Joten ihanaa, että sain tämän. Nää on siis samasta paketista kaikki. Marimekon sukat. Eli siis nää on tätä ihanaa raitakuosia. Eli oranssipinkki. Mä niinku nykyään ihan sikana tykkään yhdistää tämmösiä vähän oudompia värejä. Ja mä oon kattonut sitä paitaakin myös. Mutta nää sukat on aivan ihanat, siis niinku Marimekon sukat. Ja rakastan sukkia. Joten on niinku ihan täydellistä. Best. Ja sitten on vähän tämmönen isompi samasta paketista. Ja tätä mä oikeesti halusin. Mä saan siis joka vuosi jonkun sarjan kaikki kaudet. Ja tällä kertaa toivoin miehen puolikkaita. Ja siis oikeesti mä oon nyt saanut Friendit housen. Ja tänä vuonna sain sitten miehen puolikkaita, eli Two and a Half Men. Ja tässä on no sitten ihan törkeästi kausia. Mä ootan ihan sikana, että mä pääsin kattoo näitä ja mä halusin kuvatakin tämän videon tänään, että mä saan, tai niinku pääsen katsomaan näitä. Ja tää boksi on oikeasti aivan törkeän ihanan näköinen. Kiitos, niinku, kiitos ihan törkeästi näistä. Jatketaan seuraaviin lahjoihin. Nyt ihan sikavaikea näyttää, mutta sain siis tällaisen aivan, siis ehkä maailman täydellisimmän aamutakin. Niinku, En ole nähnyt vielä näin täydellistä. Tää on ostettu Kuubuksesta näköjään. Ja oikeesti harmaa, niinku best. Sitten se on tämmöstä aivan ihanaa tämmöstä kuvioa. Ja tää on niin pehmeä, mulla ei varmaan näin pehmeitä ollut vielä tähän mennessä. Mä oon muutenkin rakastanut ihan sikana Kuubuksen aamutakkeja. Mä oon niinku, mulla on kai kaksi sieltä. Ja nää on oikeesti, nää on niinku pehmeimpiä ja paksuimpia. Joten suosittelen näitä. Ja kiitos tostakin lahjasta ihan hirveästi. Te tiedätte, että mä oon tämmönen hirveä kokkailijatyttö, joten mun oli pakko toivoa vihdoin uutta paistinpannua. Ja tässä se on. Sain siis tän Fiskarsin kovanaama paistinpannun. Ja siis tää on niinku nyt se, sitä kunnon kokkausta. Mä oon siis, tää on aivan ihana. Mulla on aikaisemmin ollut Fiskarsin pannu ja se on aivan törkeän hyvä. Ja mä odotan niin, että mä pääsen käyttämään tätä, koska siis mä rakastan ruoanlaittoa niin paljon, joten tää tulee aivan täydelliseen tarpeeseen. Ihanaa, pääsen laittamaan ruokaa. Tää tulee pari pakettia äitiltä ja iskältä, jotka he on ostanut. Eli siis uudet ulkkarit. Ja oikeesti niinku, ei todellakaan ole noloa käyttää ulkohousia. Ihan oikeesti siis teidän jalat pysyy lämpiminä. Ja niinku, varsinkin kun me mennään Lappiin ja laskettelee ja kaikkea tämmöistä, niin mä tuun tartteen ihan oikeesti vaikka kuinka paljon ulkkareita. Ja nää on Etirail-merkkiset tällaiset. Aivan ihanat vaaleanpunaiset. Mulla on ollut aikaisemmin pinkit ja ne on aivan mun lempparit, joten olen erittäin iloinen noista. Sitten tää oli myös semmonen, mitä mä toivon aivan törkeästi, koska siis te tiedätte, mä rakastan muumilakanoita aivan törkeästi. Alkanoita muutenkin, siis lakanat on oikeasti elämä. Ja mä olin sit tuolla Finlaysonin, mikä tää nyt on, tämmönen tehtaan myymälä asia. Ja siis niinku sieltä löysin nämä. Eli siis nämä on mun vanhemmilta, mutta mä saan. Meillä on näin sille, että me valitaan niinku itse vähän niinku lähdetään mukaan ostamaan meille joululahjoja ja muillekin, niin me saadaan sitten vähän niinku itse tietää, mitä me saadaan vanhemmilta, mutta sitten muilta ei saada, joten se on niinku
kiva, että on vähän yllätystä, mutta vähän sille tietää, mitä saa. Semmoiset, mitkä mä valitsin. Ja nämä on siis aivan ihanat. Nämä on harmaat lomamuumilakanat. Ja siis mä en valta odottaa, mä laitan nää tänään mun sänkyyn. Ja siis niinku ihanaa. Nyt mulla on 3 muumilakanat ja lakanat oikeesti elämä. Joten ihanaa, että sain nämäkin. Nää ei oo mun vanhemmilta. Mutta sain siis tosiaan tällaiset. Nämä on myös Finlaysonin, joku tietää, että pidän Finlaysonin lakanoista. Eli siis nämä on tällaiset veto-design lakanat. Ja siis aivan törkeen siisti. Nämä on siis tämmöiset, ihan kuin näihin maalattu tälleen. Ja nämä on siis 2-puoleiset, eli toisella puolella on niin musta pohja ja toisella valkoinen pohja, missä on sitten toi maali-asia. Joten nämäkin on ihan törkeen siistit. Odotan, että pääsen myös kokeilemaan näitä. Voisin pitää tätä koko päivän. Ja tosiaan tämä... No voitko nyt tulla henkari täältä pois? Ovat siis pinkit veloorit. Ja siis ihan oikeasti, te tiedätte, mulla on 2 veloripukua. Toinen mintuvihreä ja toinen on valkoinen. Ja nyt mä sain tämän pinkinkin. Siis mä oikeasti niinku... räjähdän, kun sitä innostetaan. Ehkä maailman söpöin asia, mitä on elämässä. Tää on myös mun vanhemmilta. Mä en oikeastaan sano kenenkään mun... Niinku, mikä on keneltäkin, paitsi että mun vanhemmilta. Ja tosiaan tämä on seuraava paketti, mikä on heiltä. Halleluja. Siis te ette tiedä, kuinka kuolleet ne mun 1 valkoiset niket on, jotka mulla on ollut aikaisemmin. Ja nyt niille on tullut pelastus. Ja nyt pääsen käyttämään näitä. Siis voi hyvää luoja. Nää on mun mielestä Son of Forset. Nää ei oo siis mitkään Air Force tai mitkään, mutta mä halusin just nää tietyt, koska mä oon kattonut näitä tiettyjä tosi kauan. Ja en mä nyt tiedä, kun on ajan ihan saman asian, niin ne menee kuitenkin ihan yhtä likaisiksi, kun nämäkin tulevat menemään, niin en olisi halunnut sitten tuhlata enempää rahaa niihin ihan aitoihin näihin Air Forceihin. Siis aivan ihana. Mulla on aikaisemmin ollut korkeavartiset, nää on nyt matalavartiset. Ja siis en tiedä mitä sanoa. Siis nää on oikeasti aivan ihanat. Ja näille tulee ihan törkeästi käyttöä, koska niillä on aikaisemmin valkoisille kengille on tullut. Joten odotan, että pääsen jo käyttämään näitä. Sitten vähän astiajuttuja, koska astiat on aina ihania. Siis kaikki tämmöiset kotijutut on oikeasti aina ihania. Siis kerään tätä harmaata teemaa. Ja sitten Muumi-sarjaa, niin tällainen harmaa yksi kippo, jossa oli tämmönen ihana sydän. Ja se oli oikeasti, se paketti oli ihanasti koristeltu. Kun mä näin tän, niin mä olin ihan silleen, oh my god, tää on aivan ihana. Niin, siis tämä neliön mallinen tarjoilu vati siis tätä samaa teemaa. Niinku, tää on jotenkin mun mielestä visuaalisesti erittäin ihanan näköinen, koska en mä tiedä, tää on vaan ihana. Ja sitten samassa paketissa vielä yksi iso lautanen, siis mulla on vaan näitä vähän pienempiä, mut nyt sain ensimmäisen ison lautasen, siis aivan ihanaa. Joten nyt tämä teema astiastoni karttui. Sain mitä mä oon toivonut todella kauan. Ja siis muutenkin aivan sadattomaksi menen. Eli tämä! Tää on siis JBL Charge 3. Turkoosin värisenä, niinku... voi tätä elämää. Siis niinku oikeesti tää pakettikin, niinku voi hyvä lue kuinka hieno tää on. Tässä on magneettisulkukiinnitysasia. Ja niinku rakastan tätä. Tää on siis tämmönen isompi lahja mun vanhemmilta. Täältä paljastuu mun rakas. Siis tää on aivan ihana. Mä testasin tätä jo eilen vähän sen, mutta en malta odottaa, että pääsen kuuntelemaan vähän enemmän, koska mä ostin itselleni lahjaksi Spotify Premiumin. En malta odottaa, että pääsen kuuntelemaan tällä. Tää on itse asiassa muuten aivan tämän mun paidan värinen, mutta tää on aivan ihana niinku uusi rakkaus. Nyt voi kuunnella täysillä musiikkia. Sitten viimeisenä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä, mä en edes osannut odottaa, tai silleen osasin, mä toivoin tätä, mutta mä en niinku osannut odottaa, että mä saisin sekä kaiuttimen että tän, mikä on niinku ihan hullua. Kiitos ihan hirveästi. Ja te tiedätte, mä oon puhunut kauan, että mä en jaksa enää kuvata sillä kalan silmällä kaikkia mun vlogeja. Joten... voi elämä. Tää on siis Canon EOS M10. Ja valkoinen.
ja aivan, aivan ihana. Siis nyt kelpaa kuvata vlogeja ja ihan, ihan mahtavaa, koska siis mä oon jo tutkinut tätä todella paljon. Tää on aivan ihana, kaikki kääntyvät näytöt ja kaikki tätä on niin kevyt kantaa. Ja siis mä en malta odottaa, että mä pääsen kuvaamaan tällä kaikkia mun vlogeja. Tää on siis nyt mun ensimmäinen Canon-kamera, kaikki mun muut kamerat on Nikoneita ja tosiaan tulen siis käyttämään vielä kaikkia kameroita, niin mulla on kaikille tarkoitukset ja kaikkia tulen käyttämään, sillä en mä nyt mun vanhaa baby Nikonia voi antaa mihinkään, koska se on niin ihana ja siihen liittyy niin paljon muistoja ja sillä saa todella ihania kuvia, joten en aio laittaa sitä mihinkään, mutta tästä tulee siis uusi vlogikamerani. Itse asiassa voisin antaa teille pienen ilmoituksen, sillä sitäkin varten tää kamera vähän niinku ostettiin. Eli siis me ollaan lähdössä Thaimaaseen pitkästä aikaa niinku ulkomaille, ihan niinku silleen niinku rantalomalle. Me lähdetään siis Thaimaaseen 14. tammikuuta ja ollaan siellä 2 viikkoa. Ja niinku odotan ihan sikana. Me ollaan ensin Bangkokissa 3 päivää ja sen jälkeen me ollaan Hua Hinissa, oliko se 10 päivää tai jotain tämmöstä. Niin, siinä menee sitten sen verran aikaa. Ja yhtä asiaa en odota, mä en odota lentoja, koska siis mä inhoon lentämistä aivan hirveästi. Mutta mä odotan sitä matkaa, ja te pääsette tämän avulla nyt vihdoin kunnolla mukaan, koska mä en ole matkoilta hirveästi kuvannut sen takia, koska mä en ole jaksanut viedä sitä kameraa kaikkialle. Mutta nyt pääsette mun mukaan. Ja joo, mä toivon, että tykkäsitte tästä videosta. Jos tykkäsitte, pistäkää peukut ylös tälle videolle. Muistakaa tilata mun kanava, jos te olette tehneet. Ja me nähdään seuraavassa videossa, joten se olisi moi moi!